Joo, se kyllä passaisi Hiekkapeli rusentta. Ei mitään. Ei kato. Vähän se tietysti on takapainoinen meillä, mutta ei se varmaan haittaa. Kokeilas liikkuu. Otan tosta. Niin onkin jarrujuikelis. Hei, siellä on kato ne pukikki vielä autoa. Jaa, meinaaks et se vaikuttaa? Mä luulen, että se voi vaikuttaa. Katsotaan, lähteekö se liikkeessä. Mut täällä ei oo, kato sit kun meidän pistää toi toinen pellilevy. Kuinka paljon siellä on tilanne? 20 senttiä. Niin, no. Tulee vähän hätäisesti. Meinaaks et se liikkuu niin hätäisesti, me ollaan kumminkin vanhoja miehiä. No se. Meinaat, kokeillaan ensin, että saadaanko se liikkeelle yhtään. No se, joo, mutta ei siinä oo kyllä varaa juuri ottaa. Ei oo tulla. Katsotaan se ennen muutama sentti, jos se tulee. Joo. Tuppaamme tältä afterpuolelta. Tuppava. Kyllä se Tulee. Se, tää on aika köykäinen. Joo. Kun se on paino siellä ihan toisessa niin päässä. Niin on. No niin sano sit, kun lähdetään. Op. Nyt vai? No. Hyvin tulee. Au. Täytyy rupet tyssäämään. Stop. Tulee yli jo. Juuri siihen reunaan. Jaa. Mites nyt sit tämä sanoo? Onko se jäi nyt tietysti? Se jäi takapyörän alkuulle. Ai perhana. Tullaan me vauhdilla. Kyllä meidän täytyy olla vähän vauhdilla. Sitten kun me saadaan pumppukärry asfaltille. Sitten ei ole hätää. Ei, sitten täytyy hiukan stopat, kun meidän täytyy varmaan hiukan tehdä joku kurssimuutos. Ehkä voi olla. No, ei viiti. Ja sitten me tulee kyllä niin nätistä sieltä, että ei siinä kyllä ihan valtavasti tarvit vauhtia. Joo, eikä. Saat sit jos tarvii jarruttaa. Joo. Kurssi ei kauheasti korjaannu. Eikä. Mitäs me sitten tehdään? Sitten ruvetaan hunteeraamaan. Meidän tarvitsisi saada sitä nyt keulaa jonkun verrankin. Niin. Ei me saada sidottu sitä täällä mihinkään liinaan. Ei oikein saada. Ei. Joo, täytyy varoita ja sitten muuttaa suunnitelma. Niin ja vekslat sit muutama. Joo, mutta otamme nyt sitä sitten. Otetaan sitä vähän eteenpäin, jos sen kanssa saisi hiukan taitettu, niin me saataisiin kurssia. Käydään varovaisesti tästä nyt heti. Juu. Oho, meinas mennyt umpio, eikö vilkku? Oho. Mutta ei se vittu, jos se sit kääntyy pikkuhiljaa näin. Renkaat ei oo kyllä maahan. Ei ota, mutta kyllä se siitä kääntyy. Joo. Ja varmaan toista kurssia. Meneekö me tämän toispuolelle? Kyllä se vähän on tavaraa siellä. Vähän on. Jännä nähdä, että missä kunnossa se lattia sit on. No kyllä se täältä puolta ainakin aika hyvältä näyttää, kun täällä ei ole koko tavara. Niin on. Niin katsotaan. Kyllä tänne on niinku... Ootas mä niin. Otetaan yleisö matkaan tähän hommaan. Ei kukaan tarvitsisi punakantisia imusarja. No joo, ei se niin ihan pahin oo. Ei, kato, kun tuolla on jotain hitsipaikkaa vedetty, mutta... Joo, pimiäks menee. Joo, vähän tuolla on jotain. Joo.
piikset paikallaan. Oh, tässä on toisen. Joo. Tässä on muuten hetkeksi aikaa katsomassa, että mikä apikot jäkätään mihinkin, että näitä vilkuttaa ne mahaa. Joo, jos ne haluaa siitä laittaa. Niin ei kai ne periaatteessa tarpeeksi. Ne täytyy vaan olla. Kai ne säilytetään kojelaudassa. Joo. No ei me kyllä välttämättä säilytetä, vaikka olisi sepövintakin. Olisi se sepövintakin kello kyllä. Joku on kohta sen hetki, että otetaan yleisön mukaan toteamaan skandaalin laajuus. Kyllä varmaan hetken päästä. Täällä on joku tankin korkki. Se on samanlainen kuin toi toinen. Se mikä paikallaan on. Niin. Täällä on kans joku jarrukilvet. Niin. Näyttää, ei ole uuden, mutta on fiksattu. Mikä? Kato. Joku brand new kannake vaihteistolta johonkin. Joo. Niin on. Pistetään jemmaa. Joo. Meillä ei välttämättä ole käyttöön. Nyt voi olla jollain muulla. Haluatko se hetkinen? Meidän täytyy varmaan tämä sen puolesta säilyttää tankkilaitteet, kun me vielä tiedetään miten tähän saadaan. Eikä? Juu, lait siihen tankin päälle, niin ei se väänny ainakaan. No, se on varmaan vääntynyt jo. Se voi olla, mutta... Sitten puuttuu joku osa. Siitä puuttuu joku osa. Mutta tommonen nyt periaatteessa se pystyy, jos lähdet tekemään, niin pystyy itsekin niin. Ja voi olla jopa, että varmaan tehdäänkin. Kyllä. Vähän tuolla otettu sitkö imu ja paluu. Eikä. Tää on toinen kello. No, tässä on jonkun kellon kehyksen. Mutta ei me varmaan sitäkään tarvitse. No ei välttämättä. Toisaalta se olisi hemmetin hieno. Niin no. Mietitään asiaa. Jos se saisi toimimaan, se olisi kyllä sopiva hilpe. Tässäkin niin tämä mattokin olisi varmaan niin jollekin kadettimehelle ihan vitun kova, mutta jaksaks semmoista ruveta edes koittaa? Kyllä näitten myyminen heikkoa on, kun... Niin, ja ei ainakaan mulla riitäisi motivaatio. No. Joo. Uskalleta. Kato, aika tommonen... Ei se on, kato. Se on vaan tehty, Mä jo pelkäsin, että siellä on joku saakeli läpimätä pohja, missä on pistetty hieno levy. Oho. No, kato. Jumalauta. Aika komias kunnossa. Äkkiin katsottuna aika vähän löytyy, mutta imuroit täytyy. Yllättävän hyvä. Tää on kyllä. Vetokoukku täytyy poistaa ja noin reijät tukkii jollain tavalla. Joo. Aika pahuksen hyvä pohja on. On kyllä. En olisi kyllä ihan lähtenyt alaseen. Kyllä 83 oli se Opelissa on näin hyvä pohja. Eikä, se tulee edes hitsattu. Ei ole edes hitsattu eikä. Kyllä mä melkein tiedän kertoa, että on 1-2 kanssa lähdetty venuttamaan asuntovaunun. Se on aika komia homma vettä vaunuun tommosella. Täällä verhoilulla kamit. Eikö vähän houkuttaisi ottaa noin penkit pois? Vähän. Kun siinä ei meinaa kauan kulua, kun ne napata vittuun siitä. Sitten sen jälkeen kato, pystyy potkimaan renkaat pelkästään. Niin, joo. Niinpä. Oli kato, takapenki ei olisi millään kiinni. Juurikaan siis. Joo, ei kyllä me ne voida napaat yrittää. Minä vaan, että se antaa hiukan haju sitten, että... Eikö nää etupenkikään ollut täältä edestä ne, täältä ne on kiinnes. Ja nyt taas ei. Se on siinä vaihdekepi edessä. Ja jos mä otan tästä ai saatana, len pään tohon perkele. Se on kauhea kirominen tohon videolle. Eikö? Ihmettelen, mitkä hiirulaiset pesi tehnyt. Sit taas niinku sanoit, että se on ilman. Aha. Ja se on taas ihan erilaiset kuin tämä. Täältä taas tarvitaan. Voi vähän muuten tämmöistä romua kertyy, että... 13 milli. No nyt 13 milli hylsy tarvitaan. Tänne pikkuhylsykin varmaan riittäisi. Me tarkistetaan, että tämä voi olla taas ihan mitä vaan. Joo. Saa näkki pyöriksen läpi. Mopossakin oli 13 hylsy. Oli vai? Oli. Joo, mutta se voi olla, että se mopo, katsotaan, mutta se voi olla, että se äkkiä, että se mopo ei
sovissin väliin. Niin, se. Sitten tää turva vielä. Katsotaan tuo vähän. En rikko. Siellä on koroton tänne isompi. Jaa, se on nyt lokki. Sitten se ei ole enää kuin turvavyö ja takapenkkinen nähdä lattian kunto. Joo. Kyllä on niinku kohtuu siisti tuo. Niin se on hieno, kun ei tarvitse pellihomma. Jos ovien alareunoihin vähän. No hiukan, mutta... Ja tuossa mikä tuossa kyljessä on kiti alla, se on sit. Joo. Se on sit tämä nyt mysteeri tää kiinti. Oletko muuten Lokarin kaari kattanut hypistelle? Siellä on muovi, etupäässä on muovi loppu. Tää on ihan niinku, kantit on ainakin ihan, etupäästä ei tiedä. Eikö siellä on muoviloksu paikalla? Tuo lattia on kohtuullinen sanoo. On, ja nyt on hyvässä kunnossa kaikki takapäänkin lattiat, kun se etupäin on maalattu, mutta... Miten homma tehdään? Ne isot hallikat, kun mä päästän kanssa lanka niin kauan. Joo. Eurojaskas tuli eilen 2,10 €. Ei pääse isompaa hallita. Se on kyllä niinku ihme juttu. Joo. No, siitä on hyvä vuoleskella. Joo. On kyllä. Eikös tää riitä?